Oikein paljon tervetuloa uuteen Snowcross Season podcast-jaksoon, ja tällä viikolla mennäänkin vähän erilaisella setupilla. Eli kuten varmaan otsikosta huomaatkin, niin legendojen legenda Janne Tapio on tämän viikon podcastin vieraana, ja ennakkotiedoista poiketen, niin Snowcross-viikko julkaistaan vasta huomenna torstaina aamulla 06.00, että saadaan nyt sitten itse legendasta kaikki mahdollinen irti. Eli tällä viikolla tulossa 2 jaksoa. Aika makeata. Mutta nyt ei varmaan esittelyä tarvitse, niin hypätään tämän viikon vieraaseen. Kuten tuossa aikaisemmin mainihin, niin tämän viikon vieras ei nyt ihan hirveästi ehkä esittelyä kaipaa, mutta jonkunnäköinen esittely on aina paikallaan. Nimittäin kyseisellä kaverilla ainakin ne Wikipedian mukaan, jos ihan oikein laskin kaikki luokat yhteen, niin Suomen mestaruuksia on 2 eri luokassa yhteensä 15 kappaletta, 2 maailmanmestaruutta, 2 World Cup-mestaruutta, Euroopan mestaruuksia, 4 Pohjoismaita, 5. Janne Tapio, laskinko jonkun väärin? Tervetuloa. Joo, kiitos vain. No en itse asiassa ole itsekään laskenut niin tarkkaan tietenkin noin pari maailmanmestaruutta nyt tärkeimpänä siinä ehkä on päällimmäisenä ja tosiaan niitä on nippu sitten erilaisia mestaruuksia sitten vuosien varrelta tullut sitten, mutta että varmaan suuruusluokka on ihan oikein. No, näin Wikipedia meille kertoo, että eiköhän se suurin piirtein sinne päin, koska totuus tulee internetistä, niinhän ne tappaa sanoa. Mikä on aikanaan saanut sinut ajamaan snowcrossia, jos mennään historiasiipien havinnalla taakse ajassa? Joo, me on aloittanut 12-vuotiaana, taisi olla silloin, se on ollut jo 87, kun me on aloittanut crossihommat ja vanhemmat oli tietenkin molemmat tuossa kelkkacrossissa harrastivat sen ihan silloin 70-80-luvulla kelkkakrossia ja sille on niin kuin näiden kelkkojen parissa ollut sitten aina ja tietenkin lapsena kävin katsomaan kelkkacrossikisoja ja se tietenkin kiehto ne kisat silloin ja sitten halusi itsekin siihen hypätä mukaan ja meillä oli silloin siihen aikaan jo täällä Rovaniemellä toi Lapin moottorikelkkailijat oli jo silloin vahva kelkkaseura ja heillä oli junioritoimintaa jo silloin alusta lähtien ja siihen meni mukaan sitten ja siitä nyt oli aika luontevaa sitten siirtyä ajamaan kisoja tässä, mitä paikallisia sitten oli Rovaniemet, Kemijärvet, Ivalot ja mitäs tässä oli ympärillä näitä kisoja, niin siitä silloin lähti. Oliko sulle siinä kohtaa, kun sä lähdit ajamaan kisoja, niin selkeä sellainen fokus siihen, että susta tulee maailmanmestari, vai tuliko se siinä sitten ehkä harrastamisen ajan myötä? Ei silloin ollut, itse asiassa siihen maailman aikaan ollut koko maailmanmestaruutta kelkkarossia vielä keksittykään, että no siis ei nyt semmoisia tietenkään silloin, että se oli varmaan vaan se keskittyminen meni siihen, että oli ne niin jänniä ne jo niin kuin lähtiä johonkin kisan reissulle yleensä ja saatiin sitten se kisapäivät ja muut, että no tietenkin sitten siitä kun vuosia muutama vuosi oli jo siinä junioriluokassa ajanut, niin toki sitten huomasi, että itsellä nyt vauhti silloin oli kehittynyt ja intoa riitti, niin ehkä sitten pystyi sillä jossain kohtaa niin kuin ajattelemaan, että on ehkä realistista tavoitella jotakin mestaruutta sitten ja niin kuin asetti sen ehkä itselle sitten omassa mielessä tavoitteeksi, mutta eipä ne nyt oikeastaan ne mestaruudet silleen ollut kyllä silloin alkuvaiheessa, eikä sitten muutamien vuosien varrellakaan nyt ihan siinä päätähtäimessä. Kyllä ne oikeastaan parhaita oli ne kisa lähöt ja ne kamppailut ja se ajaminen niin se oli varmaan sitä parasta antia ja sitä, mikä siinä niin kuin eniten
kiehto. Miten nyt jos 80-90-luvulla mennään moottoriurheilun niin kuin maailmaan ja siihen julkikuvaan, minkälaista se on ollut, varmaan monet muistaa internetin syövereistä Keke Rosbergin körssi huulessa varikolla tyyppistä ratkaisua, niin minkälaista se oli ylipäätään silloin tuo kilpaileminen ja urheilijana oleminen silloin 90-luvulla, ehkä jopa sen 2000-luvun taitteessa? No joo, kyllä se silloin 90-luvulla tietenkin päästiin sitten vähän tuli ikää ja päästiin vähän jo kauemmaskin kisoihin, niin kyllä ne kisatapahtumat oli niin kuin kohtuu niin kuin, no, Lapin mittakaavassa jo ihan merkittäviä tapahtumia ja yleisöä oli ja lehdet, Lapin kansat ja muut kirjoitti isoja juttuja ja silloinhan ei mitään sosiaalista mediaa oltu silloin vielä keksittykään, mutta kyllä se, niin se julkisuuskuva sieltä tuli ehkä esille ja sitten no semmoisia nyt muistan esimerkiksi Pohjois-Norjassa, kun tietenkin siellä kelkka oli monen niin kuin se oli elanto oli niin kuin liittykelkkaa, poronhoitoa, kaikki tämmöiset näin, niin siellä oli niin kuin sitä niin kuin kelkkailevaa väestöä sitten jo aika paljonkin ja sitten tietenkin kun kelkkakisat siellä järjestettiin, niin se oli aina semmoinen suuri tapahtuma siihen kylälle tai alueelle, että siellä oli sitten vielä enemmän väkiä ja he oli niin kuin sitten ehkä, jos nyt Italiassa on niin kuin omalla laillaan moottoriurheilu innokasta porukkaa, niin kyllä sitä siellä Norjassa omalla lailla oli myös, että he on niin kuin sellaisia fanaattisia harrastajia oli silloin ja yleisöä silloin siihen aikaan. Ja on varmasti vieläkin. On varmasti. Ja kyllähän niin kuin Pohjoismaissa muuten, jos mennään talviurheiluun, niin onhan se jokaisella maalla tietyllä tavallaan verissä. Ja se on aika fanaattista. Se on niin kuin tosi fanaattista. Miten sä oot käynyt maailmalla aikanaan paljon ja minkälaista se nyt oli sitten lähteä? Rovaniemeltä lähdettiin kelkkaurheilua harrastamaan tuonne maailmalle. Meillä tänäkin päivänä paljon juniorit haluaa jenkkeihin ja muuta tällaista. Niin minkälaista se oli sitten tuossa 90-luvulla ja 2000-luvulla? No silloin se tietenkin tuli pienissä askelissa, että Ruotsin puolella käytiin ajamassa ja niin kuin tuossa sanoin, niin Norjassa käytiin ajamassa ja siitä pikkuhiljaa laajeni se reviiri ja jossain vaiheessa oli sitten, taisi olla Euroopan mestaruuskisoja, oli Italiassa oli ja siellä käytiin vähän kauempana ja se oli siinä, se tuli oikeastaan niin kuin, silleen helposti niin kuin niiden kisojen kautta ja sen kisotapahtuman kautta oli niin kuin helppo mennä sitten tietyllä lailla. Mutta tietenkin nyt sitten meren taakse, kun meni eka kertaa Minneapoliksen Canterbury hevosraalle sitten, missä taitaa edelleenkin niitä samoja kisoja, niin kyllä se oli ihan mielenkiintoinen reissu, että ihan yksin lensin koneella tuosta meren yli ja siellä oli sitten Minneapoliksen lentokentällä kaveri ottamassa ja hyppäsin autoon ja siitä seuraavana päivänä taidettiin jo sitten alkaa sen aikaista skidoa, mikähän se oli joku 93 tai jotain semmoista, vuosi taisi olla silloin, niin sillä sitten siinä vähän paikallisen kisakuskin siinä pellolla sitä vähän säätelee ja vähän siinä sitten Amerikkaa opeteltiin puhumaan sitten siinä samalla ja se oli ihan mielenkiintoinen reissu, viikon reissu se oli ja sieltä sitten takaisin taisin en muista mitenhän siinä kisassa, kyllä muistaakseni maaliin pääsin, mutta olisin nyt ollut joku 5 tai jotain, mutta ihan hyvä vauhti oli päällä, mutta ja ensimmäiseksi kokemukseksi oli kyllä hienoa, että silleen se silloin alkoi se homma. Että. Sä oot niin kuin moottorikelkoissa ollut kuin ammattiurheilijana kuitenkin. Niin minkälaista se oli niin kuin aktiivi- ja ammattiurheilu tuohon
aikaan. Nykypäivänä siitä vaaditaan paljon, se tarvii tehdä somea, miljoonia asioita, muita tällaisia, mutta ennen kuin ei ollut niitä, niin minkälaista se sun niinku urheilijaelämä oli? No joo, sanotaanko, että ehkä se, mä oon itse tuossa joskus puhunut, että se mun viimeinen 10 vuotta ehkä oli semmoista aikaa, jolloin voi sanoa, että mä olin niin kuin ammattimaisempi urheilija ja ehkä puoliammattilainen voisi sanoa. No talvisaika ehkä täysammattilainen ja jos kesäaikaan sitten oli muita hommia, mutta tietenkin tietenkin reenaaminen oli oma hommansa, fysiikan kehittäminen, se on niin kuin oli omanlaisensa homma. Ja tietenkin siihen niin kuin, näin jälkeenpäin todettuna, mulla oli pari-kolme viimeistä vuotta oli sitten niin kuin valmennusapua, niin se olisi niin kuin kannattanut silloin ottaa niin kuin heti mukaan, että se oli niin kuin selvä sellainen jälkeenpäin ajateltuna, niin olisi ollut hyvä parannus. Mutta sitten mulla rupesi kiinnostaa sen jenkkireissujen jälkeen sitten, kävin siellä useamman kerran ajamassa viikon reissuja sitten useampana talvena, niin alkoi sitten kiinnostaa se, että miten täällä päässä vois niinku kehitellä kisatoimintaa ja tiimijuttuja ja muita semmoisia. Ja sieltä ehkä sain semmoista innostusta ja aloin sitä sitten myös rakentaa tuohon niinku sen ajamiseen ja ton kisahomman ympärille sitten ja sitä sitten siihen aikaan oli, ehkä silloin oli varmaan hyvä aikakin 90-luvun lopun jälkeen, niin alkoi olleen sitten niin kuin sponssijuttuja mahdollisia saada tuohon kelkkahommaan ja silleen niin kuin oli se aika ehkä hyvä siinä mutta kyllähän siinä sitä tekemistä, siis silloin oli niin kuin telefaksi oli niin kuin tämä kisan jälkeen, niin faksilla lähetettiin niin kuin tiedotteet ja tuloksia ja muita, mutta että kyllä nyt ihan samalla lailla niin tietokoneella me kisan jälkeen naputtelin ne tiedotteet, lähdettiin sitä eilen kotia päin, niin siellä printerin takapenkillä niin kirjoittelin niitä tiedotteita siinä ja sitten kun pääsi kotia, niin sai tulostettua sen tuolla mustesuihku tai jopa taisi olla lasertulosti silloin, niin lasertulostimella se A4 ja sen jälkeen niin sitten mitähän nyt oli joku 20-30 puhelinnumeroa, mihin se tungettiin sitten faksilla menemään, niin siinä se oli se tiedotussysteemi, mutta siitä osaan sanoa sen verran, että noi yhteistyötahot ja ketä tässä oli näitä ja sitten oli niin kuin lehtien toimituksia ja muuten, niin kun me tein sen tiedotteen, niin ne oli tosi onnellisia siitä, että kun se tuli niin kuin kuitenkin seuraavana aamuna se, että jos se kisa oli niin kuin loppu sunnuntaina ja sieltä oli niin kuin sillä sprinterillä ajettu sitten ilta ja yö kotia, niin sitten me yleensä maanantai-aamuna lähetin sen tiedotteen, niin ne oli niin kuin tosi tyytyväistä, kun tuli niin nopeasti se tiedote, että perinteisesti niin siinä olisi mennyt sitten päiviä, sieltä kisoista olisi jotakin sitten kuulunut muutakin kautta kuin jonkun paikallislehen kautta. Mutta tämä on sellainen asia, mikä pitäisi varmaan, en tiedä allekirjoitatko, mutta nykypäivänä jokaisen kuskin muistaa edelleenkin, että mahdollisimman pian se tiedote ja tulokset tulos. No joo, se on kyllä joo, että se on ihan totta nykypäivänä, että nykypäivänähän se lähtee siitä niin kuin saman tien, kun semmoisen tarinan sinne kirjoittaa, niin kyllä se on niin kuin aika tärkeä juttu, että se on niin kuin semmoista tiedottaminen on niin kuin, että siinä ei niitä viiveitä ihan hirveästi ole, että kyllä se on ehdottomasti niin kuin valtti ja semmoinen niin kuin, mihin kannattaisi kyllä pyrkiä. Tuleeko sulla muita semmoisia juttuja mieleen? Nämä on todella kulla-arvoisia vinkkejä varmasti monille kisakuskeille niin kuin omalta ajalta. Toki aika on ollut erilaista ja nyt ei kyllä toivottavasti kukaan enää lähetä faksilla sitä. Tuolla on vähän haaste saa perille se tiedote. Mutta olisiko jotain muita tällaisia, mitä sä teit niin kuin itse yhteistyökumppaneille tai tällaisille sitä niin kuin omaa viestiä? No joo, sanotaanko, että mulla oli sitten
Ähm, no, siihen aikaan oli energiajuoma, toi Patteri oli yhteistyökumppanina, niin sitten oli joskus niitä sämppelipattereita sitten niitä, niitä runsaasti tuossa autotallissa, niin me sitten niitä toimitin yhteistyökumppanina niin kyllä tämmöisenä pienenä lahjana, että siihen aikaan energiajuoma nyt ei ollut silleen tunnettu juttu kuin se on niin kuin tänä päivänä, että se oli niin kuin vähän sellainen uusi juttu, niin lähettelin sinne päin jotain tai kävin viemässä tai jotain juttua. Tai sitten meillä oli painotalo tuolta Raumalta mikä se nyt on, Paino Rauma Raumalta oli sponssina, niin he sitten ää, painoi noita jullareita ja postikortteja ja niitä oli sitten niin kuin, jaoin niitä kisoissa ja nimmareita ja semmoista niin kuin juttua oli siinä vähän sitten lisää semmoisena mausteena noiden kisatapahtumien yhteyteen. Ja se oli ehkä semmoinen, ja toki niitä jullareita nyt sitten jaettiin ympäriinsä ja ne yhteistyökumppaneille ja muuta. Ja sanotaanko, että niistä on jäänyt semmoinen hyvä fiilis, että kun tänä päivänäkin niin joskus näkee jonkun tyypin jossain, niin, joka on vähän seurannut kisoja ja muuten, saattaa tulla sanomaan, että heillä on vieläkin tallin seinällä joku jullari, jossa on mun nimmari. Että se on niin kuin tyyliin 20 vuotta sitten kirjoitettu ja se on sinne jäänyt, niin siitä jää semmoinen niin kuin hyvä fiilis, että on ollut jotakin merkitystä niilläkin jutuilla ja joku kokee, että sillä on saanut jotain niin kuin, semmoista niin kuin mukavaa juttua siitä kisatapahtumista, missä olen joskus silloin käynyt sitten. Että semmoisia on jäänyt mieleen, että ne tietenkin on ehkä semmoisia, mitä voi miettiä. Nykyään on sitten kaikkia mahdollista, siis näitä on videot ja YouTubet ja kaikki mahdolliset systeemit, että kyllä sitä aika paljon enemmän on mahdollisuuksia, että voi tehdä jotain sisältöä ja tämmöisiä niin kuin tänä päivänä, joka sitten kertoo siitä ja tuo ehkä sitä sen urheilijaelämään sitten vähän luo siihen vähän mielenkiintoa ympärille. Mutta ne ei ole niinku helppoja juttuja, että ei niitä niinku, niinku, ne on niinku helpommin sanottu kuin tehty myös, että silleen niinku, ne on vähän niinku kaikki semmoisia omia juttuja, jotka vaatii sitten sitä paneutumista ja tietenkin sitten niinkin on, että eihän ne sitten ole se päätarkoitus. Päätarkoitus on tietenkin varmaan monella ajaa niitä kisoja ja saada sieltä niitä fiiliksiä, että nämä nyt siinä ympärillä sitten semmoisia lisämausteita. Eli niin kuin, voidaanko odottaa nyt Janne Tapion omaa YouTube-kanavaa tälleen näin niin kuin jälkeenpäin? Ei varmaan, että mulle toi Instagrami satunnainen pöristely siellä, niin saa riittää sitten. Sulla on mahtava ura takana ja jossain kohtaa se päätös tehty, että on pitänyt myöskin lopettaa se aktiiviura ja jättää ajohanskat naulaan, niin mikä oli se hetki sulle ehkä, milloin sä päätit niin kuin lyödä homman pakettiin ja mikä se oli se fiilis sen jälkeen? Aika paljon puhutaan niin kuin edelleenkin urheilijoista, että mitä tapahtuu sen aktiiviuran jälkeen ja meillä on tälläkin hetkellä Suomessa ja ulkomailla paljon kuskeja, ketkä on ehkä miettinyt sitä lopettaa. Joo, no mulla oli silloin 2007 tammikuussa tuli tuolla Sveitsissä MM-kisassa, niin pieni loukkaantuminen, ei ollut kovin iso, kyynärpää lähti pois paikaltaan ja se nyt siltä talvelta sitten niin kuin pisti ne ajot niin kuin jäihin ja sitten sitä kuntoutusta, niin kyllä siinä oikeastaan sen kuntoutuksen aikana siinä huomasin silloin, että tyyliin kun tammikuussa oli tapahtunut se helmikuussa ja tuntui siltä, että kyllähän tämä varmaan alkaa olemaan nyt tässä, että kyllä sen niin kuin huomaa, että sitä intoa ei enää sitten
ole siihen ja sitten alkaa niin kuin väsymään siihen tekemiseen ja touhuamiseen. Ja etenkin omalla kohdalla sitten myös väsyin tuohon matkustamiseen ja siihen kulkemiseen, että se on niin kuin söi sitten omalla laillaan sitä energiaa. Se, minä olin silloin ajanut kuitenkin, mitäs nyt jos 87 aloitin, niin kyllähän minä olin ajanut silloin parikymmentä vuotta kilpaa joka talvi ja tosiaan niin kuin siitä puolet kuitenkin, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin puoliammattilaisena, niin ehkä se oli kyllä sitten siinä kyllä kohtaa ihan helppo niin kuin todeta, että kyllä tässä on nyt on niin kuin näytöt annettu ja, ja siirtää sitten fokus ja energia ja into sitten johonkin muuhun kohteeseen. No 15 Suomen mestaruutta ja loput muut päälle, niin kyllä näytöt on varmaan siinä kohtaa annettu ihan numeroidenkin perusteella. Minkälaista se oli sitten jälkeen? Jäikö sulla semmoista paljon puhuttua tyhjiötä siitä ajamisesta tai muusta? Vai tuliko sulla semmoinen asia, että nyt ei koske niin mihinkään laitteisiin enää? No, kyllä se varmaan on silleen, että näin jälkeenpäin todettuna sen ehkä näkee, että oli ehkä semmoista niin kuin tietyllä lailla semmoista hankaluutta luopua siitä, ei nyt välttämättä siitä kisahommasta, mutta siitä kokonaisuudesta, niin kuin sitä elämästä sen kisahomman ympärillä ja ehkä siinä oli niin kuin semmoista jonkunlaista no en tiedä, ei nyt varsinaisesti ongelmia ollut, mutta sanotaanko, että on jotain semmoista pientä kaipuuta sitten ja ehkä varmaan oikeastaan se, mitä siitä jäi kaipaamaan, niin oli ehkä kuitenkin se kisajännitys ja just se kamppailu ja se taistelu ja kaikki se, niin ehkä se on niinku se, mikä on niinku eniten semmoinen, mikä oli sitten se ehkä niin kuin hankalinta luopua tai näin, että sitä ehkä jäi eniten ehkä kaipaamaan. Mutta tietenkin omalla kohdalla työhommat kelkkatehtaalla oli vauhdissa ja muuta, että siellä riitti haasteita ja ongelmia ratkottavaksi ja näin, että niin kuin silleen pääsi hyppään aika vauhdilla sitten työelämään ja toki tietenkin, no me oon aina ajanut motocrossia kesäisin ja noita sarjacrossia ja muita tuossa ajellut, niin tietenkin siellä sitten kesäisin pääsi vähän vääntämään sitten keskiviikkoiltana, niin siinä varmaan sai sitten sen kisahomman tyydytettyä, mitä oli tarve. Niin. Pahimman terävimmän kärjen pois sieltä, ei tarvitse monopolilla lähteä kotipihassa hakemaan jännitystä. Niin, juuri näin. Hei, nykyään sä oot PRP:llä, kuten tuossa sanoitkin, kelkkatehtaalla töissä ja aika monissa PRP:n kuvioissa ja nykypäivän markkinoinnissa ja videoissa ja muussa sut on nähty todella useasti. Niin puhutaan vähän moottorikelkoista ja ennen kaikkea snowcrossikelkoista, niin mitkä on ehkä semmoiset niin kuin, suurimmat muutokset, jos verrataan niitä silloin, kun sä oot ajanut kilpaa? No joo, mun kisa-aika oli niin kuin enemmän noita selällä ajettavia laitteiden aikakautta, että se oli niin kuin se, kun silloin joskus 2003, 4, 5 alettiin siirtymään sitten niin kuin ergonomia mielessä niin kuin enemmän pysty asento oli kuski ajoasento siirtyi pystymmäksi, niin se oli niin kuin ehkä semmoinen kaikista suurin muutos, että se muutti niin kuin eniten no sitten varmaan mikä on myös kehittynyt, jousitus on kehittynyt paremmaksi vuosien varrella
Yleensä sitä kautta tuommoinen niin ajettavuus. No siihen ajettavuuteen nyt liittyy varmaan se ergonomia-asia myös. Moottoritehot on, meillä oli silloin 800 ja niissä oli niin kuin, mitä nyt suurin piirtein, ehkä nyt saattoi naksu enemmän olla tehoa kuin tänä päivänä, mutta ei se nyt oikeastaan sitä tehot nyt on aika lailla pysynyt siinä suurin piirtein samalla tasolla. Et siinä ei ole semmoista niin suurta muutosta niin kuin tuossa ergonomiassa ja jousituksen ympärillä. Jos kun sanoit tuossa selällä ajettavia, eli takaiskarina aikaisemmin toimii omat pakarat ja selkä, jos on ihan oikein ymmärtänyt, että se ergonomia ei ollut ehkä se paras tämmöinen. Joo. Juuri näin, että ne oli enemmän oltiin selällään ja just tuossa viikonloppuna kävin ajamassa, mulla on tuommoinen vanha 89, se on tuo mun GL:ssä, Lynxi GL:ssä, niin se on niin kuin nimenomaan tuommoinen selällä ajettava, niin mä kävin se tuliko meillä 80 kilsaa reittiä ajeltua, niin kyllä se oli niin kuin kova homma, että se kyllä huomaa lihaksissa, että nyt on kyllä ajettu, vaikka nyt on tällä talvella ajan normikelkoilla jo aika rusastikin, mutta se, että tuolla GL:llä kävi, niin sen kyllä huomasi, että se oli kyllä kova laji, että siinä mielessä tänä päivänä, kun toi ajo-ergonomia on niin paljon parempi, olla niin kuin enemmän jaloilla, reisilihakset enemmän tekee töitä, niin se on kyllä sen kuskin terveydelle kyllä ehdottomasti parempi asia. No, nykypäivänä ne on oikeasti ergonomisia, ne on ehkä jotenkin tuntuu siltä, että voi olla jopa tietyllä tavallaan helpompia kropalle ajettava, ajoasennot on parempia muita, niin paljon puhutaan siitä, että se ei ole ehkä välttämättä miehestä, vaan se on kelkasta kiinni, niin kummasta se on nyt noin entisen ammattikuljettajan, sä oot nähnyt aikamoisen generaation moottorikelkkoja tuossa välissä, niin kummasta se on kiinni? No sanotaanko niin, että jos nyt ollaan niin kuin ajamassa kuitenkin suurin piirtein saman vuosimallin tai saman generaation kelkoilla ja niin kuin sanotaanko suurin piirtein teholuokaltaan samanlaisilla, niin kyllä se silloin yleensä se on se kuski kuitenkin, joka sen homman niin kuin voittaa tai häviää, että se kuskin vaikutus on kuitenkin, että joskus on arvioitu tuossa niin kuin vähän sama homma kuin motocrossissa arvioitu, että se suoritus tulee niin kuin 30% olisi suurin piirtein se kuskifysiikka ja 30% olisi niin kuin se taito, mitä sillä on ja sitten 30% olisi se laite, se kelkka ja sitten se viimeinen 10% on sitten vähän niin kuin tuuri siinä mukana, että sitä kautta ajatellen niin sille on niin kuin 60% kuitenkin sen kuskin vallassa niitä asioita ja 30% on sitten sen kelkan. Että kyllä minä olen sitä, niin kuin allekirjoitan kyllä ton vertauksen kyllä hyvin. Että kyllä mun mielestä se on kuski, se on joka sen homman niin kuin voittaa tai häviää. Että sitä kuitenkin täytyy ajatella sille, että aina on niin, että niin kuin sen kuskin ja kun se kuski siihen hommaan niin kuin paneutuu ja käyttää siihen aikaa ja sitä hommaa miettii ja sitä tekee, niin sitten jos se kelekka niin kuin olisi niin kuin jostain syystä niin kuin vähän huonompi, niin kyllä se kuski sen siinä oman tekemisensä ohella sitten huomaa, että no joo, että tämä ei käänny kurveissa yhtään tai tämä hyppää niin kuin jotenkin kummallisesti tai jotain muuta ja sen jälkeen sitä voi niin kuin korjata siltä osin, että semmoisena kokonaisuutena niin kyllä se aina on se kuski, siinä on niin kuin se tärkein elementti. Ennen kuin mennään sun vinkkeihin ehkä niin kuin vielä lisää tuohon urheilijana olemiseen ja muuhun, niin uusi RS on totta kai sieltä tehtaalta lähtenyt ja julkaistu ja nyt jo porukan käsillä. Nyt kun katsotaan sitä ihan uutta RS, siinä on paljon uusia asioita, paljon uusia juttuja. Se ei ole ihan se sun
niin sanottu päivätyö, mitä sä teet ihan joka päivä siellä, niin ei ole RS:n hierominen niin sanotusti, vaan muut projektit, niin mitä osaat sanoa tästä uudesta? Siinä on paljon muuttunut asioita niin kuin aikaisempi vuosi. Joo, kyllä niin kuin RS on, Lynxin RS on ehdottomasti niin kuin voi sanoa, että räätälöity snowcrossi ja nimenomaan nykyajan tämän päivän niin kuin snowcrossin vaatimuksia varten. Eli jos verrataan aikaisempia aikoja, ne radat oli ehkä enemmän niin kuin sanotaan luonnonmukaisempia tai niitä vähemmän Tampparilla tehtiin. Et nykyään tehdään niin kuin melko lailla Tampparilla aina radat ja ne on aika lailla niin kuin tiukka niin kuin, ne on niin kuin radat on tiukassa paketissa ja ne kurvit on melko lailla niin kuin samantyyppisiä ja patit on myös niin kuin, kohtuu samantyyppisiä, jolloin se tarkoittaa sitä, että siihen ympäristöön niin kuin pystytään lähteä sitten räätälöimään sitä kelekkaa niin kuin tarkemmin juuri siihen ympäristöön sopivaksi. Ja me ollaan niin kuin Lynxinä kyllä niin kuin, meillä on niin kuin laajin mallisto, eli tämä RS on hyvä esimerkki siitä, että siihen on räätälöity laite ja meillä on sitten ihan toisesta päästä on sitten joku vaikka tuommoisen alppikäyttöön tehtyjä laitteita tuonne hiihtokeskuksia varten on omat 69 Ranger Alpineit ja saati sitten kaikki siltä väliltä, niin me on niin kuin pystytty niitä laitteita kehittämään niihin erikoiskäyttötarkoituksiin. Ja se ehkä joku ajattelee, että no miksi se on näin, niin se on niin kuin osa syy on pitkälti se, että meidän ei tarvitse käyttää energiaa noiden niin kuin esimerkiksi voimapakettien kehittämiseen. Eli kaikki tietää, että me käytetään samoja voimapaketteja tuon Skidon kanssa ja Skidolla on päärooli kehittää niitä ja me ollaan sitten niin kuin, saadaan ne hedelmät sitten kerättyä siitä ja me käytetään sitten se meidän kehitysaika nimenomaan siihen, että me sitten tälle markkinalle mietitään niitä, mitä ne asiakkaat täällä nimenomaan tarvii ja sitä kautta se laajin mallisto on sitten käytännössä mahdollinen. Minkälaista tuo on ollut seurata niin kuin entisenä kisakuskina läheltä, kuinka kelkat on tässä vuosien varrella kehittynyt? Ne on aivan totaali erinäköisiä kuin mitä koskaan aiemmin ja uusin Lynxin RS on vielä erinäköinen kuin mitä koskaan aiemmin. Niin minkälaista on ollut sulle? Sä oot päässyt tosi läheltä kuitenkin sitä seuraa. Joo, kyllä meidän projektipäällikkönä ja on vetänyt erilaisia kelekkakehitysprojekteja nyt vuosien varrella ja se on kiehtova prosessi kyllä, että siinä niin kuin, lähdetään liikkeelle siitä, että mitä se asiakas haluaa, mitkä on siihen projektiin, sille asiakaskunnalle ne tärkeimmät vaatimukset ja sieltä sitä lähdetään sitten niin kuin miettimään ja tekemään prototyyppejä ja niitä testaamaan ja niistä saadaan palaute ja sitten niitä kehitetään ja tehdään eteenpäin ja sitten se on valmis tuote sitten sille mallivuodelle ja se on aina sitten niin kuin mielenkiintoinen myös nähdä, kun se valmis tuote menee sen kehitysprojektin jälkeen sitten sille asiakkaalle ja se asiakas sitten saa niitä kokemuksia ja tietenkin mä aina toivotan, että ne olisi mahdollisimman tyytyväisiä ne asiakkaat ja että se ei ole niin kuin helppo prosessi ja siinä on omat paineensa ja ressinsä kyllä niissä asioissa aina, että niin kuin helppoa hommaa ei missään nimessä ole. Ja varmaan tuossa, kun me tehdään kuitenkin kuluttajille, me tehdään urheilijoille, RS esimerkkinä, niin varmaan säkin saat miljoona kysymystä juuri paketista nostetun kelkan jälkeen. Miksi tämä on tehty näin? Miksi tätä ei tehty näin? Niin. Onko paljon tällaisia keskusteluja ylipäätään niin kuin vieläkin asiakkaan? No joo, kyllä joo. Siis kelkkamessuilla joskus 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten oli kyllä todella paljon tätä
keskustelua. Se oli todella kiivastakin, mutta nykyvuosina niin on jotenkin, en tiedä mitä on tapahtunut, mutta sanotaanko, että nämä keskustelut on, mitä kelkkamessuilla käynyt, todella rakentavia ja niin kuin silleen mielenkiintoisia. Ja siellä niin kuin tulee niin kuin oikeastikin ideoita, että se ei niin kuin ihmiset ei ole niin kuin silleen valittamassa jostakin asiasta, vaan niin kuin silleen enemmän niin kuin eri pohjalta miettimässä ja tosiaan niin kuin ajattelee niitä omaa käyttöä nimenomaan, että siellä on hyviä ideoita on asiakkailla. Mutta siis tietenkin onhan aina teknisessä ratkaisussa on se, että meillä täytyy niin kuin miettiä kustannuksia, miten jonkun osan valmistaminen onnistuu niin kuin järkevästi niin kuin oikealla tavalla, että se ei ole liian kallista hommaa, mutta se taas toisaalta ei ole liian halpa osa, että se täyttää sen tehtävänsä, mikä sille on sitten asetettu, ja se on ihan joka mutteri ja palikka, mitä siinä laitteessa on kiinni, ne käy sen saman seulan läpi, että kyllä niin kuin on sitä, niin kuin ihmiset antaa palautetta, no pitäisikö tämä olla parempi ja näin. Mehän niin kuin tasapainoillaan koko ajan siinä, että se on niin kuin oikealle tasolla tehty ne osat, että ei toisaalta ei niin kuin tehdä ylilaatuakaan. Jos me tehdään ylilaatua, niin silloin me taas niin kuin hukataan meidän omistajien rahoja sitten turhuuteen, ja sitä me ei myöskään haluta tehdä. Se on mielenkiintoinen varmasti tehdä, ja puhetta on paljon. Sitä on aina varmasti paljon, ja totta kai jokaisen mieltymykset on erilaisia. Se, että mitä itsekin on kilpakelkoilla ajanut ja lajia harrastanut, niin onhan ne kaikki vähän erilaisia. Toiset on helpompia ajaa ja toisissa helpommat ratkaisut ja muuten. Se on varmasti monipuolista kuvioa, ja sitä päästäänkin hyvällä aasensillalla nyt sitten ihan urheilijatoimimiseen, koska se on todella niin kuin iso esikuva varmasti ja monelle nuorelle, ja vaikka mullakin 40 alkaa lähestyä, niin minunkin ikäluokalle niin kuin kelkkaurheilussa, niin miltä näyttää sun mielestä snowcrossin tilanne tänä päivänä? Minkälaista sitä on katsottu? No ei, mun mielestä snowcross on kyllä kehittynyt nimenomaan tuossa, että niin kun, itse olen katsonut kisoja YouTubesta, ne on aivan uskomattoman hyvin ollut kuvattuja ja niitä pystyy seuraamaan. Ne on hämmästyttävän hyvin mun mielestä niin kun toiminut ne lähetykset ja yleensä semmoinen näkyvyys. Sitten se oli niin kuin Suomen tasolla on hyviä kisoja ehdottomasti ollut. Ruotsissa on ollut hyviä kisoja. Siellä on ehkä joitakin ollut lähetyksiä YouTubessa. Ruotsissa on perinteisesti ollut niin kuin laajempi osallistujakartit. Sillä on enemmän kuskeja. Ehkä nyt viime vuosina naksun ehkä vähemmän ollut kuskeja kuin aikaisemmin on totuttu Ruotsissa. Ja Norjassa on varmaan ollut semmoista uutta nostetta viime vuosina Israelin menestyksen myötä, että siellä on niin kuin innostuttu ajamaan. Ei kyllä mun mielestä snowcrossi voi tänä päivänä ihan hyvin. Toki tämä yleinen taloudellinen tilanne nyt vaikuttaa kaikkeen, että omalla laillaan niin kuin jarruttaa ja jonkin verran hidastaa toimimista, mutta sanotaanko, että ehkä nyt semmoinen, mitä kaipaisi ja mitä tuossa kuuluu ihmisetkin kaipaavan, niin että se olisi niin kuin myös pienempiä paikallisia kisoja, niin se olisi niin kuin tärkeää, koska ne on niin kuin semmoisia pienemmät kisat on kaikille helpompia järjestää, koska se on niin kuin pienempi kisa ja toisaalta sitten myös se on niin kuin pienempi kynnys tulla mukaan semmoisilla uusilla tyypeillä ja silloin niin kuin kustannukset pysyy hieman paremmin kurissa ja näin. Et sanotaan, että semmoinen olisi, että jos jotakin niin kuin toivoisin näkeväni kisarintamalla, niin olisi enemmän niin kuin paikallisia pienempiä kisoja ja semmoisia niin kuin enemmän, en tiedä voiko sanoa harrastepohjaisia tapahtumia, mutta jotain siltä väliltä. Vanhoja kunnon kyläkisoja lisää.
Kyllä, ehdottomasti. No, sä oot Yhdysvalloissa ajanut, seuraat varmasti jonkun verran sitäkin touhua. Tälläkin hetkellä muutama suomalainen kuljettaja siellä on. Komulainen löytyy sieltä ja Topi Posti. Se on monille haave, se on monille tavoite. Pihla Aki tehnyt uskomattoman hieno ura myöskin Jenkeissä ja siellä on paljon porukkaa käynyt. Onko se tämän hetken tilanne se, että se taso on siellä ja Pohjoismaat on ehkä enemmän se niin kuin noususarja tuonne Jenkkeihin? No sanoisin, no se varmaan riippuu myös vähän vuodesta, mutta ehkä mitä mun mielestä Jenkeissä on ollut, että siellä on niin kuin laajempi ollut ehkä se huippukärki. No Israel on ollut aina välillä kyllä ihan täysin ylivoimainen, mutta usein niin kuin siellä on sitten ollut useampia kuskeja, jotka on pystynyt voittamaan kisoja. Että ja toki sinne on ruottalaisia myös mennyt huippukuskeja ajamaan. Että sanotaanko, että se on varmaan laajempi se kärki siellä Jenkeissä mutta kyllä mä sanoisin niin, että nämä niin kuin Suomen, Ruotsin, Norjan sarjat on kyllä kovatasoisia nämäkin sarjat, mutta niin kuin, näkisin niin, että varmaan niin kuin mestaruuden, jos jossain näissä 3 maassa pystyy voittamaan siinä omassa sarjassaan, niin sen jälkeen niin kuin pystyy varmaan ajamaan niin kuin jopa palkintopallisijoituksesta sitten Jenkeissä. Niin se, että tuleeko heti ensimmäisenä vuonna mestari, niin en tiedä, se on yleensä aika hankala hypätä uuteen sarjaan ja heti voittaa mestaruudesta. Se on ehkä niin kuin epärealistista puhua semmoisesta, mutta kyllä niin kuin palkintopallille pystyy semmoinen tyyppi ajamaan, joka täällä mestaruuden pystyy voittamaan missä näistä 3 maasta vaan. Että semmoinen näkemys mulla on että se Jenkkisarja on ehkä niin kuin kovin sarja nimenomaan sen laajuuden vuoksi. Mikä olisi sun mielestä ehkä semmoinen, niin kuin, mikä on se niin kuin eväsreppu tai se semmoinen niin kuin kuljettajalle semmoinen paketti, mikä sinne, jos meillä on kuulijoissa kuskeja, vanhempia ja muita, että mitä se vaatii, että sinne Yhdysvaltoihin mennään? Raha ei ole ehkä pelkästään se juttu. Niin, joo, siis se on selvä, että niin kuin kustannuksia siitä reissusta tulee. Sehän on mahdollista, että menee ajamaan sinne jonkun kisan johonkin niin kuin sopivaan luokkaan. Että siellähän niitä luokkia on niin kuin paljon. Ja jos niin kuin haluaa semmoisen kokemuksen, niin nehän niin kuin pystyy semmoisen niin kuin ihmiset tekemään. Niinhän on nyt vuosia on näin porukka tehnytkin, että käynyt ajamassa siellä sitten jonkun viikonlopun kisaa. Mutta tietenkin se on ehkä sellainen kokemuksen keräysreissu, mutta se, että jos niin haluaa mennä niin ajan koko vuoden, koko sarjan, niin se on sitten niin kuin iso keissi, että semmoisenhan niin kuin vaatii niin kuin pitkän valmistautumisen ja sanotaanko, että se vaatii ehkä semmoisen pitemmän ajan suunnittelua, että se on, niin kuin, on varmaan niin kuin useamman vuoden niin kuin, projekti, joka ehkä sitten vaatii semmoisia niin kuin valmistelevia ja niin kuin valmistautumista semmoiseen reissuun. Mutta yksi tietenkin on se kaikista kovin juttu oikeastaan on niin kuin se fysiikka, että niin kuin mun näkemyksen mukaan on ehdottomasti on semmoisia kavereita on Suomessa ajamassa, jotka niin kuin taitojen puolesta niin kuin pystyy ajamaan ihan niin kuin huipputasolla, mutta sitten fysiikka ei taas niin kuin tue sitä. Ja se on vaan niin kuin mun mielestä kuitenkin lopulta se fysiikan treenaaminen ja sen niin kuin saattaminen huipputasolle, niin se on niin kuin itse asiassa helpoin asia, koska ajamisen ja ajotaitojen niin kuin opetteleminen ja kisaa tämmöisen niin kuin
kilpailemisen opetteleminen, niin se on niin kuin paljon vaikeampaa. Mutta se, että jos sä niin kuin hommat valmentajaa ja teet niin kuin, just niin kuin se sanoo, ja teet sitä niin kuin puoli vuotta tai vuoden, niin se on niin kuin 100% varma, että se fysiikka on niin kuin merkittävästi parempi. Mutta että joku opettaa sua niin kuin vuoden ajamaan kelekalla, niin se on niin kuin paljon vaikeampaa se. Se on niin kuin tässä mulla niin kuin ollut viestinä monesti näille tyypeille, jotka miettii, että josko ne lähtisi jenkkeihin ajamaan muuta, mutta ei sinne niin kuin oikein kannata lähteä ajamaan silleen, että niin kuin jaksaa ajaa sen muutaman kerroksen ja sen jälkeen kerrosajat niin kuin tippuu kuin lehmän häntä sen takia, kun kuski on väsynyt, niin se on niin kuin ehkä mun mielestä semmoista niin kuin tietyllä lailla niin kuin hukkaa sitten. Toki siitä tulee kokemuksia ja silloin niin kuin jännä olla ja fiiliksiä on ja jos näkee vähän maailmaa ja voi jäädä kisaan, mutta se, että jos oikeasti halutaan lähteä niin kuin pärjää tai yrittää niin kuin, pärjätä niissä kisoissa ja näin, niin silloin niin kuin se fysiikka on niin kuin se niin kuin tärkein juttu. Se mun näkemyksen mukaan on silleen, että jos on niin kuin huippufysiikan kaveri ja se osaa ajaa, niin sitten siinä käy niin, että sille vaan löytyy sitten ne pelit ja vehkeet ja se pääsee ajamaan johonkin ja näin. Että sen jälkeen se laitepuoli on selvästi helpompaa. Ja se aamulenkki, hyvät kuulijat, kannattaa tehdä. Se on tärkeää käydä tekemässä. Joo, kyllä, näin on. Ja tuossa kun puhuttiin vähän siitä, että kun taso on aika kova kuitenkin nykypäivänä Suomessa, ja jos mennään pro-luokkaa, pro-lite-luokkaa ja katsotaan siitä top 10, niin harvahan siellä täyspäiväisesti pystyy ammattilaisena ajamaan Suomessa tai ylipäätään Pohjoismaissa töissä on pakko käydä ja muuta tällaista, mutta ootko sitä mieltä kuitenkin, että jos se, kuten sanoit, että sit kun se urheilijan fysiikka on kondiksessa, se mindsetti on kondiksessa, sulla on muutaman vuoden suunnitelma ennen kuin sinne lähdetään, niin kyllä sieltä pystyy sen voiton ottaa. Joo, kyllä pystyy, että ei se niinku ei se ole niinku mahdotonta, että kaikki ne kuitenkin ne tyypit, jotka siellä nyt on voittanut ja voittaa, niin ne tekee ihan niitä samoja. Ei ne ole mitään taikureita siellä, että ne niinku reenaa ja ne keskittyy siihen hommaan ja ne elää urheilijaelämää ja näin, että ei siinä niinku ole mitään sille niinku ihmeellistä. Ei ole hoppusakustemppuja. Ei ole, joo. Juuri näin. Sun pitäisi antaa niinku kilpailijoille. Tässä on tullut hyviä juttuja. Faksia ei tarvitse enää vinkata, koska sen aika on ehkä mennyt jo. Ja sun pitäisi antaa kuitenkin, meillä on kuskeja paljon tuolla kuuntelijoilla, niin 3 sellaista vinkkiä, millä tehdään maailmanmestareita, Suomen mestareita ja ylipäätään voittajia ja saadaan se oma paras sieltä niin kuin irti. No, se on teki aika laaja käsite, mutta kyllä tietenkin sitä pitäisi keskittyä siihen mitä ollaan tekemässä, että jos ollaan reenaamassa sillä radalla, niin silloin keskitytään siihen radalla reenaamiseen ja siihen juttuun, että ei yritetä niin kuin häslätä montaa asiaa yhtä aikaa ja yleensä niin kuin semmoinen niin kuin sitten se tekemisen laatu, että jos ollaan sitten vaikka punttesella reenaamassa, niin pyritään silloin reenaamaan sen, jos on se joku ohjelma, niin sen ohjelman mukaisesti antaa siihen hetkeen sitten oma paras myös, ja se keskittyminen ja tietenkin nykyaikana yksi erinomainen vinkki varmaan monenkin homma on se, että ei sitä puhelinta niin kuin joka kohdassa tarvitsisi sotkea siihen, että jos on niin kuin reenaamassa, niin jättää sen puhelimen sitten pois siksi aikaa ja on niin kuin yksi häiriötekijä vähemmän joka sitä auttaa keskittyä siihen oikeaan juttuun, mitä pitäisi olla tekemässä. Että ehkä se nyt on
sen me sanoisin, että on niin kuin tärkeä ja tietenkin se, että sitä intoa on ja saa piettyä sen innon päällä, niin on tietenkin tärkeää. No se, että miten se sitten käytössä onnistuu, niin on varmasti niin yksilökohtaista. Että mutta varmaan se, että pitää nauttia siitä tekemisestä ja olla iloinen kuitenkin niistä pienistäkin onnistumisista ja eihän se niin ole, että se on vain jonkun mestaruuden tai jonkun kisan voittaminen, vaan se voi olla se, että pääsi tekemään jonkun hyvän ohituksen jostain kaverista tai että meni joku kurvi tai pattisuora tai hyppy hyvin, että niistä voi olla silloin iloinen ja saa sitä niin kuin intoa tekemiseen. Että me otan esimerkkinä tämä mun golfin pelaaminen on sille, että me on opetellut pelaan golfia 15 vuotta sitten ja opettelin sen verran, että osaan perusteet. Ja nyt mulla on se golfi silleen, että me käyn kerran kesässä pelaamassa hyvässä seurassa. Ja silloin sillä kierroksella, että jos mulla niin kuin 1, 2, 3 lyöntiä onnistuu hyvin, niin se on mulle, niin kuin, että se riittää. Mä olen niistä niin kuin tosi onnellinen ja sitten me seuraavana vuonna uudestaan pelaa sitä golfia. Se vaan niin kuin tietyllä lailla kertoo sitä, että ei tarvitse tehdä niin kuin ennätystulosta sille radalle sinne, vaan se, että on iloinen niistä pienistä onnistumisista ja saa niistä sitä intoa sitten, niin ehkä ne on niin kuin semmoisia vinkkejä, mitä nyt voisin niin kuin jakaa. Kiitos Janne tuhannesti. Mulla on yksi kysymys jäljellä ja se on totta kai se, mitä varmaan monen muukin on odottanut. Milloin me nähdään Janne Tapio kisaviivan? No ehkä kesällä motocross siellä jossain sarjacrossissa tai tuommoisessa, niissä saatan olla ehkä. Mutta sitten kelkkahommissa, niin edellisen kerran ajanut, taisi olla tuossa Rovaniemellä tuossa Lainajalla järjestettiin se kelekka vintage kisa, niin siinä ajoin joku vuosi sitten, taisi olla viimeksi kilpaa. En nyt osaa sanoa, että missä kohtaa sitten seuraavan kerran nyt kelekalla olisin ajamassa kilpaa. En tiedä. Se mun ongelma on se, että niin, asetan itselleni sen rimaa sen verran korkealle, että niin kuin en oikein pysty menemään kisaamaan kelekalla ilman semmoista tiettyä ennakkovalmistautumista. Että se niin kuin viikko ainakin menee siihen ennakkovalmisteluun ja kaikkeen siihen. Ja nyt on tietenkin se, että kun mä tuossa kelkkatehtaalla tuotekehityshommissa, niin tämä talviaika on sitten aika kiivasta, että se täytyy kaikki jutut tää lumiaikana saada tehtyä, niin se tahtoo olla, että ei sitten oikein ylimääräistä aikaa oikein ole. Ja vielä sekin, että kun päivät on kelkkahommien kanssa tekemisissä, niin kyllä se vähän on niin, että kun pääsee kotiin, niin ei kyllä aina sitten käy mielessä, että niin kuin pitäisi kelkkahommia tehdä sitten illallakin, että hiihtosukset on useammin itseasiassa mielessä ja hiihtokisaan on kyllä ilmoittautunut, että se on niin kuin, että jos nyt tämä kisaviiva pätee myös tuohon hiihtokisahommaan, niin me on tässä Rovaniemellä toi Lapland Ski Marathon, niin sinne on 42 kilsaa, on tarkoitus maaliskuussa mennä. Niin silloin on niin kuin kisaviivalla ja suksien kanssa kyllä joo, mutta sitten on niin kuin sauvat on siinä vielä lisänä. Tuhannet kiitokset Janne, että pääsit vieraaksi. Tämä oli mahtava juttu ja toivottavasti nähdään kisakatsomossa, jos ei sitten viivalla varsinkin. Joo, toivottavasti nähdään. Kiitoksia tosi paljon, että sain tulla tähän ja oli tosi kiva jutella sun kanssa. Kiitoksia ja hyvää talvea kaikille. Kiitos tuhannesti Janne Tapiolle, mutta pahoittelut tuossa pieniä kuvayhteysongelmia oli meille, jos katsot tätä YouTuben kautta, josta johtuen nyt sitten tuo Jannen kuva häviää jonnekin. En tiedä minne, mutta jonnekin kuitenkin. Hei, kiitos, että tulit kuuntelemaan tai katsomaan tänne YouTuben puolelle. Eli tämä podcastihan löytyy täältä YouTubesta, Spotifysta ja Apple Podcasteista, niin
arvostan suuresti, jos otat jonkun näistä alustoista seurantaan, käyt @kolehmaisen Harri Instagramissa, nappaat senkin seurantaan, niin saadaan mahdollisimman laajalle sitä aina näitä podcasteja levitettyä ja mahdollisimman iso yleisö totta kai näille. Ja jos haluat mahdollisesti yhteistyökumppaniksi tänne podcastiin, niin sekin onnistuu totta kai, eli laitetaan viestiä harrikolehmainen.fi-osoitteen kautta, tai sitten täällä jossain yksityisviestillä Instagramissa tai muuta vastaavaa. Eihän siinä mitään. Jos tarvit valoa pimeyteen, tuolta alhaalta löytyy linkki Valostoren sivuille. Kyseessä on mainoslinkki, eli kannattaa sitä kautta mennä, niin se tukee myöskin aina ostosten osalta tätä kanavaa ja päästään aina kehittämään juttuja sitten isommin ja paremmin eteenpäin. Ota kanavat haltuun ja huomenna kello 6.00 Snowcross viikon pari. Moi moi!